Näin tehdään Timon vuoro. Noi. Just toi. Kyllä tää toimi. Mä oon hyvä tässä. N, Y, T, nyt. Vittu nyrkkely on paskaa. Oliks mä sitä keurakennusta? Jaha. Jaha. Niilolla tulee varmaan vittu ylös. Hyvää päivää, rakas YouTube-kansa. Testo Timo on saapunut Tampereelle päin, tai tarkemmin sanottuna Valkeakoskelle. Tulin tänne työhommiin, ja totta toki, kun tänne päin saavun, niin mitäs muutakaan täältä olisi kuin Rantasen Niilo. Meillä tulee olemaan erittäin hauska päivä. Me tulemme harjoittelemaan kuntosaliharjoittelua. Sitten me tehdään vaan tämmösiä juttuja. Ja sitten meillä on... Mä en näe vittu mitään tällä asiaa. Syömishaaste tulossa. Mutta siitä enemmän myöhemmin tässä jaksossa. Hyvää treenaamaan. Timon vuoro. Noi. Just noi. Kyllä tää toimi. Mä oon hyvä tässä. Eli me ilmeisesti tehdään jonkinnäköinen nyrkkeilysparitreeni. Niilo harrastaa nyt vähän nyrkkeilyä. Se on ehkä vähän matsia tulossa. Joten mä hyppään Niilon puikkoihin messiin. Kinnusen Jussi on nimi. Jonkinnäköinen supermestari siellä vetää meille reenit. Ja Niilo haasto meikäläisen. Näytähän Niilo mitä me tehdään. Eli Timo toi mulle kindermunan haasteen, niin mannan haasteella otetaan patja Timolle keskiroppasuojus ja mä saan 15 sekkaa lyödä sitä täysiä tohon vattaan niin paljon kuin käsistä lähtee. ja te ette tiedä kuka Niilo, niin Niilo sattuu lyömään aika helvetin kovaa, että katsotaan miten käy. Mä varmaan luovutan eka lyönnin jälkeen, mutta eka reenataan vähän sen ja sitten hakataan Timo. Me laitetaan turvapaatti mulle tähän vatta ympärille ja Niilo saa myöskin 15 sekuntia täysiä turpaa. Onks kameramies vielä sitten sekkarina tässä? Oo. Okei. Okay. Ota 15 sekkaa käytetä otetaan me. Sano sitten. N, Y, T, nyt. Saa saatana tolla. Otaanko me vielä uusi? Jos sä haluat. Monta sekkaa mä selvisin? No se oli varmaan 3 sekuntia. 12 sekkaa jäljellä. Okei, laitetaan tää vittu takaisin. On siellä päässä vika tuolla miehen.
Round two! Fight! N-Y-T. Nyt! Toi vasen puoli on selvästi pahempi niinku. Tiedätkö? Nyt ei mennä ilmatkihan ihan tosattu mitään muualle. Ihan hyvä, ei jäänyt monta sekkaa enää. Monta sekkaa meillä jää vielä? No saman verran meni nyt. No, okei. Okay. Let's do it. Mä sanoin, että se 15 sekkaa tulee täyteen. Vihreä puoli. Joo. No niin. Fuck it. Lyö vähän kovempaa vauhtia. Niin. Nyt mä lyön sen ekalla vittu ulos. Katsotaan, onko tää kilpailu? Okei. Okay. Äsken eka meni 3, nyt meni 2, nyt se on 1 ja se on goodbye. Kyllä mä kaksota. Kyllä mä kaksota. N, Y, T, nyt. Nyt loppuu nää pelleen vittu, se mitään hauskaa. Ei vittu tästä. Vitut tästä. Hyvä oli Timo. Joo. Sinnikkyydestä palkitaan sadan käteen. Halu? Ai vittu. Tää on ihan... Vittu, mitä tää on sit oikeesti, jos tosiaan patjaa suojuksessa? Vittu nyrkkeily on paska laji. Onneks mä sitä keurakentästä? Joo. Eli... Homman nimi on seuraavanlainen. Meillä on tässä edessä 120 Kinder suklaamunaa. 60 per naama, 60 minuuttia aikaa, pitää syödä munat, pitää kokoa lelut. Eli tässä on myös semmoinen niinku... Älytesti. Meillä on myös mukana semmoisesti älytesti ja ruokahaaste samassa. Joo, eli tyhmät bodet yrittää kasa Kinder-leluja. Ja mähän ollaan sen mieltä, että me syödään 10 munaa, ja tästä on varmaan huono olla, luovutetaan sitten. Me ollaan siis oltu tää päivä kokonaan syömättä tätä haastavaa, että valmiiksi on aika semmoinen surkea olo. Joo, surkea olo on jo, kello on... Vartin yli 12, eli tästä tuo virallinen kisakello on tuolla. Laitetaan homma käyntiin, me vähän leikkaillaan tätä videoa, koska kukaan jääksä katsoa tunnin klippiä. Joten me lähdetään nyt syömään, nauttimaan ja katsotaan miten käy. Tuleeko huono olo? Ja let's rock. Tää ei oo sitten mun shakeri. Joo, tää on muuten mun shakeri sitten. On hyvä. Shakeri tänne. Mulla on vaan tämmönen väästi täällä. Mulla on vähän eri lisäravinteet. Joo, saako luota petelle? Joo, sitä aletaan syömään. One, two, three. Sitten aloittaa. Tää on ihan ei kyrpää purkaa näitä, kun nää on kasattu täällä. Joo, mä lähden tekemään vauhilla. Laiks vau? Ei oikein, käynyt tuon sata eli panikkaa vittu. Mhm. Ne on vaikee. Sormet on kun nippu kyrpii, niin toi hieno vittu kyrpii auki noin paketteen. Ei täällä on niin paljon palikoita täällä, vittu 4 kappaletta, ei tämmöset vittu olla kukaan kanssa. Monta mulkkuu sulla vielä. Ei vittu saa, mua yhden edellä. Voin sanoa, että on kohta ihan hyvä olo. Timo, mun dietti meni pilalle. Haittaaks se? Ei, tankkaas päivä. On nyt maanantai. On tiistaa. No niin, ei, hyvä aloittaa ensi maanantaina. Hyi vittu, mulla on huono olo. Mulla on huono. Hyi vittu. Olis täällä Timo sun pelisennössä? Täh. Olis tää sun? Näytäpä kameraa. Se oli näköjään toi Kinder mulla se Timon pelisennössä. Saat sen. Kato. Nyt voisi ottaa muijaa, että hei kato, tänään taas onnistuu. Wow. Siis mitä kun syöt yhden Kindermunan, niin sulla on sellainen fiilis, että hyvin vittu, se on niinku pala ilmaa, tiedätkö? Niin sieltä sä, no, mikä järki tossa Kindermunassa, kun se on niin onttu, tiedätkö? Syö ikään mä 8 Kindermunaa putkeen nopeasti. Ne ei oo onttoja. 20 grammaa suklaata munassa, eli 10 munaa on niinku suklaalevy. Mikäs vointi Niilolla on? Me ollaanko me about parikymmentä per naama, jos nopeasti tuosta nyt laskee, niin... Yksi täyskenno ja 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 15, vajaa parikymmentä per naama. Joo. Niin, taistelu jatkuu, nyt on pieni tauko kyseessä, mutta kyllä tämä aika heikolta näyttää, nimittäin nyt on niin huono olo, että...
Voi Jeesus sentään. Mutta juodaan vähän kahvia, juodaan vähän vettä ja katsotaan, jos lähtis vielä uusi parinkymmenen munnan rundi, niin me päästään aika pitkälle tavoitetta, mutta nyt juodaan vähän kahvia ja katsotaan, mitä tästä tulee, vaan tuleeko ylös ihan. Ihan. Niilolla tulee varmaan kohti ylös. Ei. Ei kun sit on ihan hirveetä. Mähän saa syötä tänään loppuun. Ei vittu. Sit tää on ihan etova maku. Maistuu ihan karmeelle. Ensimmäiset 10 oli ihan hieno, mutta sypää tekkii. Ensimmäiset 2 oli ok. Se eka haukku oli hyvä, mutta sen kertaa niinku askel askelta aika muusta. Vaikka maistuu ihan oikein paska. Syö nyt loppuun se, mikä aloitit siitä. Laita suuhus nyt. Pyörä sinne se. Mä mennä nyt. Mä olen vattaa kuudesta, kun tätä munaa. Nyt pitäis lyödäkin vattaan, kun on syönyt noin. Hyvä vittu. Varmaan auttais. Mm-hmm. Mä haluun nielä sitä. Oh. Mulla on vieläkin tää sama munasuus. Mm. Mä en ymmärrä, miten... Mä en niinku pysy nielassa. Miten nuo naiset oikeastaan on niin hyvä nielä? Heitä yksi vielä. Heitä nyt. Mä oon kato, sit ollaan syöty saman verran. Okei. Lasketaan tän jälkeen, kun ollaan syöty. Yy vittu! Anna mennä nyt, kuori sen munan ja laita suuhun. Sä oot yhden jäljessä, sit ollaan tasurissa. Okei. Lopetetaanko me tähän haaste? Joo. Okei. Mulla on niin vitu huonolla. Hyi helvetti. Syönä kokonaan. Älä sitä lelua syö, mutta ota se suklaaosuus vaan kokonaan. Toinen vielä. Pa sinne vaan. Hyvä. Ei se, kun keho hylkii tää kunii. Hylkiikö? Hylkii. Kaikki mun kehon paistot sanoo. Timo, ei enää. Lopeta. Niilo sanoo. Anna mennä vaan. Lasketaan monta syötiin. Ja mä saan tätä nieltyä. Pää pystyy ja niele. Anna mennä nyt. En mene alas. Älä lopeta sitä vettä sinne sekaan, että se vähän pehmiä ja muuten sieltä kylmää mössöä. Eikä sitä pysty nieleen. Haas vittu, ei se vittu millään. No nyt teet semmosen niinku yhden glumps. Vittu. No niin, nyt se riitti. Nyt ei vittu. Laske taas. 2 kokonaista kennoa, 1, 2, 3, 4. Onko se nyt siis... 6 × 4, 24. 26 per jätkä. Eikä 26. Me laskettiin, me saatiin 50-50. Niillä on söinen vähän nopeammin kuin minä. Mulle ei vähän aika tököttää. Niillä on meinas tulee ylös, piti sisällä. Siihen tulee sen aika paha shokki sit sen kympin jälkeen. Ja sit se alkaa olla erittäin epämiellyttävää. Leluja. Tätä lelua mä en saanut kasattua. Niitä on kaiken näköisiä. Kato, oikein kun on sarja. Muuten tuli 3. Täällä on hyvät jengiläiset, hei. Ai kato, me saatiin niinku 4. Sama. Täällä on 5. Eikä, 5. Joo. Vittu mikä kasva. Tää tötterö on siisti. Ei, tää on mun lemppari tää tyyppi tässä. Tää on hauska. 3 tyyppiä. No niin, näitä kaatu. Mutta joo, ja siellä on yksi lelu, mitä ei myöskään saatu kasattua. Tai oli liian vittumainen ja ohjatahan me ei luota. Hei, jokainen
voi pistää paremmaksi. Eli kahteen Pekkaan 52 kindermunaa. Tai yli. Tai yli, jos pystyy. Laittakaa meidät, jos te teette tämän challengein, niin laittakaa, tägätkää meidät, niin me nähdään, miten teille meni. Eli Instagramissa meidät löytää tolla nimellä, tägätkää meidät sinne ja pistäkää kokeiluun. Tää ei ole hauskaa. Kaksi tyyppiä, tuntiaikaa, yli 52 tai 52 kindermunaa. Ei ole kiva challenge. Kuulostaa kivalta, mutta se ei ole kiva. Mutta nyt meillä jäi muutamat kananmunat, tai vittu mä sanon kananmunat koko ajan. Muutamat munat meillä jäi yli. Me varmaan lahjoitetaan niitä johonkin. Ja mulla oli erittäin mukava vaikka, koska reissu taas vaihteeksi. Aina kun tänne tulee, niin täällä on erittäin vieraanvaraista Niilolla ja muutenkin hauskaa porukkaa. Hei, kiitokset taas kun katsot videon alusta loppuun. Muista subscribe-kanava, kommentoikaa, peukuttakaa ja näen heti ensi kerralla.